kerron teille pari faktaa elämästä ja ihmisistä. Kaikki naiset on huoria, eikö niin? Ja toinen juttu, homous on geneettinen virhe, mutaatio, ihan niin kuin pedofilia, sairaus. Mutta yksinkertaistetaanko me todellisuutta sanomalla näin? Kyllä, esim. Huora, prostituoitu, tai pitäisikö sanoa pornotähti, on ammattina erittäin tuottelias, hieno ja nautinnollinen. Tai jos oikeasti tutkii pornoteollisuudessa elävien ihmisten fiiliksiä elämästä, niin siellä on hyvin iloisia, tasapainoisia ja menestyneitä ihmisiä. Mutta mitä me oikeastaan tarkoitetaan sillä, että kaikki naiset on huoria? No me tarkoitetaan sitä, että kaikki naiset on huoria siinä perimmäisenä likaisimpana muotona. Kaikki naiset on petollisia, juonittelevia lutkia. Kaikki naiset on huoria. Mutta me edelleen yksinkertaistetaan tätä ihan liikaa. Kaikki naiset on valehtelevia huoria. Ja kaikki miehet on väkivaltaisia sikoja. Mutta! Mitä me unohdetaan? Pysykää kanavalla, koska mä pääsen siihenkin tämän videon aikana. Mutta hei, siirrytään vähän iloisempiin aiheisiin. Esim. Raiskauksiin. Tulinko mä ikinä maininneeksi, että te ette tule kaikki tykkäämään mun puheista, erityisesti mun huumorintajusta, mutta yleensä kannattaa kuunnella sitä, mitä ihminen sanoo, eikä miten se sen sanoo. Onko raiskaus naisen omaa syytä? Tietenkin on. Tai ennemminkin on hyvin karua, jos itsensä poistaa täysin siitä syyllisten listalta. Tietenkin tämä on tosi monimutkaista, koska raiskauksia voi tapahtua niin monella eri tavalla. Mutta ajatellaan tämmöistä tietynlaista perus intohimorikosskenaariota, eli bileiden jälkeinen pimeällä kujalla tapahtuva raiskaus tai jotain vastaavaa. Kuinka paljon pukeutuminen ja käytös vaikuttaa? Paljon, tietenkin. Just sopivasti, että se ylipäänsä tapahtuu. Ja vaikka kuinka kamala tapahtuma raiskaus on, niin usein se tapahtuu jonkinlaisen tyhmän käytöksen kautta. Vähän niin kuin jättäis auton avaimet rattiin ja oven auki ja olettaa, ettei sitä varasteta, koska sulla on oikeus omaan omaisuuteen. Ja sulla on oikeus omaan omaisuuteen. Ja lähes poikkeuksetta sitä autoa ei varasteta. Mutta joskus se varastetaan. Kenen vika se on? Varkaan? Ei. Se on omistajan vika. Ja varkaan. Ja yhteiskunnan. Ja luonnon. Huomaatteko, kuinka mä esineellistin naisen tällä esimerkillä? Mutta älkää huoliko, mä kohtelen myös esineitä kuin naisia. Tiesittekö, että tietyt orangit lisääntyy vain raiskauksien kautta? Ja raiskaukset on tosi tärkeä osa myös ihmisen kehitystä. Että joka ikisen meidän joku iso isä on raiskannut meidän iso äidin. Koska sotien jälkeen esim. On tosi yleinen tapa, että voittajat raiskaa hävinneiden kaikki neitsyt, eli käytänsä tyttäret ja niin edespäin. Koska niin vaan on vähän tapana. Orangeissa on muuten semmoinen mielenkiintoinen seikka, että niillä on tavallaan kolme sukupuolta. Siis mies, nainen ja tämmöinen she-male, futanari, jolla on naisen ruumis ja miehen sukupuolielimet, ja nämä shemaleit lisääntyy vain raiskauksien kautta. Ihan vaan mielenkiintoinen seikka. Okei, takaisin aiheeseen, mikäli se onkaan. Ei kannata unohtaa ihmisen perisyntiä. Oliko perisynti puraista omenaa vai symbolisesti seksuaalisuus ja kaikki sen sivutuotteet? Niin, se on ihmisen perisynti. Tietenkään syntejä ei ole olemassa, mutta se on mielenkiintoinen sana. Seksuaalisuus on ihmisen perisynti, eli se voima, joka ohjaa ihmistä kaikkein voimakkaimmin. Elämän tapahtumat on lähes poikkeuksetta oma vika. Ja se on hyvin tärkeää, ettei syyttele muita. Koska siten voi tehdä ongelmistaan voimavaroja tulevaan elämään. Mutta mä vaan tässä vähän niin kuin hyppelen aihealueiden ympärillä. Tuon teitä tiettyyn mielen tilaan. Ja kyllä tässä vielä päästään johonkin. Miksi meikataan? Miksi poistetaan kasvoista epätäydellisyyksiä? Miksi ei finnit ole seksikkäitä? Tämä saattaa kuulostaa tosi tyhmältä kysymykseltä, mutta se ei ole. Puhtaat kasvot viittaa aika pitkälti tehokkaaseen immuunijärjestelmään, eli sun kykyyn taistella tauteja vastaan. Ja siis se näkyy alitajuisesti tai epäsuorasti sun hygieniasta. Ja
epäsymmetriset kasvot viittaa geenitason virheisiin. Ja voidaan verrata ihmistä ympyrään, miten ympyrä on aina täydellisempi ja täydellisempi, mitä tarkemmin se täyttää tietyt kriteerit, tietyt vaatimukset. Ja ihminenkin tavallaan pyrkii kohti täydellisyyttä, mikä se ikinä onkaan. Ja epäsymmetrisyys kertoo, että paska ympyrä. Ja siksi me meikataan. Me käytännössä huijataan geenejä. Ne sun meikatut kasvot ei periydy eteenpäin, mutta ne saa miehet käyttäytymään kuin ne kasvot olisi oikeasti sun kasvot. Miehet on hyvin visuaalisia ja naiset käyttää enemmän muita aisteja, niin kuin esim. Vaikka hajuaistia. Eikö niin? Miehet hakee alitajuisesti ihan selkeitä piirteitä naisista, siis semmosia poskien punottavuus, rintojen terhakkuus ja lantion leveys, koska ne on indikaattoreita siitä, että nainen on hedelmällinen. Ja kun se punaisuus poskilta katoaa ja tissit alkaa roikkua ja lantio fuusioituu muun kehon kanssa yhteen, mikä alkaa tapahtua about 15-vuotiaasta eteenpäin, niin jokin veto katoaa, kun ne ominaisuudet katoaa. Leveä lantio kertoo siitä, että nainen synnyttää terveitä ja hyvin kypsyneitä lapsia. Mutta eihän kukaan mies ajattele näin. Ei, se on hyvin suora ja alitajuinen viettireaktio. Eli me ei tiedosteta sitä ollenkaan. Se on vaan semmoinen hyvin automaattinen, että hei, hyvä perse, panisin. Älä mene. Hei, älä mene pois. Kaunis nainen, tuu takaisin. Älä mene pois. Niin. Me ei usein tiedosteta ollenkaan meidän motiiveja tehdä jotain. Me ei tiedosteta, miksi jokin näyttää hyvältä. Me huomataan vaan, että se näyttää hyvältä, tietämättä miksi. Mutta tiedättekö, mikä on tosi mielenkiintoista? Miehet on kiimaisia ja visuaalisia petoja. Miehet katsoo naisen persettä, koska se perse kertoo jotain siitä naisesta. Mutta kysymys, miksi naiset katsoo miesten perseitä? Miehen perse ei kerro mitään. Siitä löydettyään tosi outoja yhteyksiä, että jotenkin, että miehen perseestä näkee, että onko se pessimisti vai optimisti, mutta toi on vaan tämmönen ihan turha sattuma. Se on sama asia kuin, että miten ollaan tutkittu, että merirosvojen väheneminen korreloi ilmastonmuutoksen kanssa. Eli niin kun siinä, se on vaan sitä, että miten asiat tapahtuu vähän satunnaisesti, ja joskus huomataan ihan turhia yhteyksiä asioissa, eli toi ei ole mitään totta, mutta kun miehen perseestä, miehen takapuolessa, miten miehen kehossa läski ja lihas jakaantuu, niin huomataan, että ihan sama millainen sä oot ruumiin rakenteelta, niin miesten perseet ei oikeasti muutu kovin paljon, siis muuttuu ne jonkin verran, mutta ei kovin paljon. Jotenkin niihin ei tule suuria muutoksia, saati että ne muutokset kertois mistään. Tietty yksi hyvä selitys on se, että naiset tarkistaa, että onko siellä takataskussa paksu lompakko, mutta se on menettänyt merkityksensä tällä muovirahan kanssa ihan täysin, eli siihen ei voida tukeutua. Naisella on syytä katsoa miehen lihaksikkuutta, mutta se ei näy tehokkaasti miehen takapuolesta. Miksi naiset katsoo miesten takapuolia? Mä kerron, mitä se on. Se on se feministimeemi, se kollektiivinen mielisairaus nimeltä tasa-arvo. Koska miehet tekee noin, meidänkin pitää. Ei järkeä, ei syytä, vain seuraus. Ihan vaan, koska me voidaan. Eikö niin? Palataan tähän myöhemmin vielä. Mitä on meemi? Richard Dawkins loi tämän termin kuvaamaan jotain vastaavaa kuin geeni, eli jonkinlaista kopioitujaa. Mutta meemi on sitä, kun informaatio kopioituu ihmisten välillä, ihmisten kesken. Ajatukset, muoti-ilmiöt, ideat. Eli toisin kuin geeni, meemi on jotain, mikä kopioituu sosiaalisesti ja psyykkisesti. Ei niin kuin geeni, joka on joku fyysinen asia, joka kopioituu eteenpäin. Mutta mä haluan ajatella tämän vähän eri tavalla. Musta meemi on hyvä tapa kuvaamaan mitä vain kopioitujaa tässä universumissa. Eli että on olemassa sosiaalisia meemejä, kuten vaikka tapa, miten me kätellään, kun me tavataan. Tai psyykkisiä meemejä, kuten vaikka meidän toiveet ja halut ja meidän kyky ajatella. Ja myös fyysisiä meemejä, kuten vaikka geeni tai planeettojen muodot. Mutta hei, silmämeikit. Miksei ihmiset käytä jotain ihan täysin erilaisia silmämeikkejä kuin mitä yleisesti käytetään? Mikä on silmämeikkien pointti? Miksei arkisesti käytetä vaikka punaista kajaalia ja vihreitä ripsiä? No, tuohon tulee tietty semmoinen hyvin automaattinen reaktio, että se ei vaan näyttäisi hyvältä. Mutta sehän se pointti on. Miksi se ei näyttäisi hyvältä? Muistakaa, että se on hyvin alitajuista. Silmämeikeillä yritetään imitoida huomaamattaan tiettyä tilaa, tiettyä hetkeä, joka on miehelle mieluisan näköinen.
Silmämeikeillä yritetään imitoida sitä ilmettä, joka naisella on juuri ennen orgasmia ja orgasmin aikana. Sitä hetkeä, kun verisuonet pakkautuu tietyllä mikrotason muutoksilla siten, että silmien ympärykset tummenee. Ja se on musta tosi mielenkiintoista, koska naiset käytännössä meikkaa itselleen orgasminaamion. Naiset laittaa orgasminaamion kasvoilleen ja ne tekee sen alitajuisesti, koska se on vaan jotain, mikä on levinnyt meidän kulttuurissa, että tehdään niin. Mutta ahaa, nyt päästäänkin hyvin tärkeään pointtiin. Meillä ei ole enää pelkkiä niitä perusviettejä, miten me käyttäydytään, vaan lopulta käy niin, että naiset meikkaa tuhannella eri tavalla. Ja huomataan, että miehet ei ole kiinnostunut pelkästään siitä leveästä lantiosta, vaan ihminen voi kiinnostua hyvin epähedelmällisen näköisestä ihmisestä. Mistä tämä johtuu? Mä yritän selittää tätä asiaa vähän, mutta tämä on tosi sekavaa. Meille kehittyy jostain primitiivisestä tarpeesta alkuperäinen syy siihen, miksi me käyttäydytään, kuin me käyttäydytään. Ja sitten tulee se vaihe, kun joku tekee sen saman asian vähän eri tavalla, ilman mitään syytä. Meillä on se alkuperäinen vietti, ja kaikki seuraa sitä viettiä. Kaikki seuraa leveää lantiota, eli jokainen meikkaa tasan samalla tavalla. Kunnes joku tekee virheen, laittaa väärää väriä, tai ei välttämättä edes virhe, vaan tietoinen halu tehdä eri tavalla. Sitä me voidaan kutsua kulttuurilliseksi tai sosiaaliseksi mutaatioksi. Ihan samoin, miten geeni voi mutatoitua ilman mitään syytä. Siihen tulee virhe. Yhtä lailla voi tulla virhe meemiin. Ei geeniin, vaan meemiin. Mä toistan. Siis meemillä tarkoitetaan jotain toistuvaa siis ajatusta tai käytösmallia, joka leviää ihmisten välillä. Ja siis meemi voi mutatoitua ihan yhtä lailla kuin geeni. Siis tätä voi demonstroida hyvin tällä rikkinäinen puhelinleikillä, missä siis on joku lause, joka kuiskataan seuraavalle, se kuiskaa sen seuraavalle, se kuiskaa sen seuraavalle, ja se lause muuttuu ihan erilaiseksi lopulta. Vaikka pointtina on vain kopioida sama lause. Ja meemi on kopioitu, johon voi tulla todella helposti virheitä. Ja nyt tapahtuu jotain tosi mielenkiintoista. Geneettinen mutaatio tarvitsee monta sukupolvea, ennen kuin se mutatoitun geeni on useassa yksilössä. Mutta sosiaalinen evoluutio ei ole näin rajoittunutta, vaan sosiaalinen evoluutio tapahtuu ihan vitun nopeasti. Ja se uusi tapa meikata alkaa levitä. Miksi kukaan laittaisi semmoisen valkoisen pilkun silmäkulmaansa? Paitsi tietenkin, että se näyttää vähän siltä, että joku on lauennut sun kasvoille ja se saattaa vedota jonkinlaiseen sisäiseen bukkakeviehtymykseen. Mä tiedän. Mutta ehkä tärkeämpää, että siitä on tullut sosiaalinen meemi. Ja tässä huomataan, että siinä meemissä ei välttämättä ole mitään järkeä. Mä voin demonstroida, miten sosiaalisten meemien järjettömyys esiintyy meidän kulttuurissa. Tyttö bikineissä. Mutta tyttö alusvaatteessa. Ei mitään järkeä, koska meemejä ei ohjaa järki, vaan satunnaisuus. Koska sosiaalinen muutos voi tapahtua ihan sattumalta. Joku ottaa jotain, laittaa sen väärään paikkaan ja voilaa, me ollaan keksitty analiseksi ja muut keksii, että se on hyvä idea jatkaa sitä eteenpäin. Ja sitten sun käytöksen takana ei ole enää biologinen syy, vaan kulttuurillinen syy. Tässä on pieni esimerkki, että miten sosiaalisia meemejä syntyy biologisten viettien, niin kuin alkuperäisten primitiivisten viettien pohjalta. Tämä ei ole mikään semmoinen juttu, että näin se tapahtuu, koska ei olemassa mitään näin se tapahtuu. Tämä kaikki perustuu kuitenkin pelkkään satunnaisuuteen ja kaikki on vaan sattumaa. Tosin, siis samaan aikaan jotkin tavat leviää tehokkaammin kuin toiset, koska niistä on enemmän hyötyä kuin toisista. Siis, eli kaos ei sulje pois järjestystä. Eikä kaikkea tätä kaosta kuitenkin ohjaa jonkinlainen systeemi. Eli tämä on, siksi tämä on hirveän monimutkainen sosiaalinen viidakko, ja tämä on tosi vaikea ymmärtää. Kaos ja järjestys ei sulje toisiaan pois. Esim. Vaikka tämmöinen meemi kuin talon rakentaminen.
siis ihan se, että sä rakennat itsellesi talon, se on yksi meemi, joka leviää meidän ihmistä toisille. Ja se on paljon todennäköisempää, että tommonen meemi leviää, kuin esim. Vaikka että sateenvarjon käyttäminen. Koska talon rakentamisesta on kuitenkin selkeästi yleisemmin enemmän hyötyä kuin sateenvarjon käyttämisestä. Jostain meemeistä tulee tosi yleisiä, esim. Vaikka runkkaamisesta, ja toisista tulee tosi harvinaisia, esim. Vaikka perhosten keräilystä. Koska runkkaamisesta on kaikki enemmän hyötyä. Mutta tästä lähtien. Alkuperäinen motivaatio on lisääntyminen. Ja luonto teki seksistä nautinnollista, jotta ihminen lisääntyisi mahdollisimman paljon. Ja alkuperäinen motivaatio on siis tämä pelkkä lisääntyminen. Ihminen tekee mitä vaan lisääntyäkseen. Mutta jossain kohtaa tulee se hetki, kun se lisääntyminen jää sivummalle. Ja se nautinto onkin uusi motivaatio. Ja ihminen tekee mitä vaan saadakseen pelkästään sitä nautintoa. Esim. Vaikka bondage-sitomisleikkejä. Ja sitten tulee taas uusi kulttuurievoluution hetki, kun yhtäkkiä se nautinto jääkin sivummalle. Ja se sitominen itse onkin se pääasia. Ja sun uusi motivaatio on vaan se sitominen. Koska esim. Sitä voi saada vaikka vallan tunteen. Ja sitten tulee taas se hetki, kun sä teet mitä vaan saadakseen valtaa. Ja sun uusi motivaatio onkin se valta ja se sitominen jää sivummalle. Ja vallalla saa rahaa ja rahalla saa valtaa ja yhtäkkiä me huomataan, että sun motivaatio ei olekaan enää lisääntyminen, ei nautinto, ei sitominen, ei valta, vaan raha. Ja tää on aika yleinen meemi siis meidän maailmassa, siis tää rahan himo, että se ei ole mikään kovin harvinaisuus. Mutta tää kaikki lähti käyntiin perusvietistä, eli lisääntymisestä. Yksinkertaisempi esimerkki tästä on tanssiminen. Kuinka siis tanssiminen pohjimmiltaan on sitä, että tyttö näyttää ruumistaan. Siis se on semmoinen tytön visuaalinen tapa sanoa, että pane mua. Ja se on se ihan pohjimmainen syy, miksi ihmiset tanssii. Se on vaan meidän soidintanssi. Ja miehillä se on osaksi semmoista, että niin kun näytetään lihaksia ja ketteryyttä, että minä osaan metsästää hyvin. Ja se on se pointti. Mutta siihen on kasvanut päälle niin kun 100 kiloa sosiaalisia meemejä, että tanssimista tehdään ihan mistä tahansa syystä, että se on kilpailua tai kuntoilua tai itseilmaisua, mitä vaan. Ja me huomataan, että se monimutkaistuu se kaikki. Ja sen takia myös miehetkin tanssii nykyään niin kaikilla mahdollisilla tavoilla, koska se on, ne sosiaaliset meemit on tullut sen biologisen vietin päälle. Mutta se ei tosi muuta sitä, että siellä pohjalla aina ja ikuisesti on tämä ihmisen perisynti, eli siis seksuaalisuus, joka ohjaa tavallaan sitä, että sun keho sanoo sulle, että tämä tuntuu nyt hyvältä, tanssiminen tuntuu hyvältä, koska sun keho sanoo, että hyvä, sä heilutat peppua just oikealla tavalla, että miehet tykkää. Mutta se on alitajuista. Siis sä et tiedosta sitä. Sä vaan niin kun koet vaan sen hyvän tunteen, mutta sä et tajua, mistä se johtuu. Tää on tätä, että miten jossain kohtaa aina tulee kehityksessä se vaihe, kun sä et enää katso sitä naisen takapuolta sen hedelmällisyyden indikaattorina, vaan sä katot sitä sillä perusteella, että mitä Petteri sanoi viime viikolla koulussa. Tai esim. Mitä sun isä on sanonut joskus kauan sitten. Tai mitä TV:ssä pyörii, tai mitä netissä puhutaan. Että yritän nyt enää kysyä perässä, että mikä motivoi ja mihin. Tässä on se jännää, että miten biologinen vietti käytännössä vaan sanoo, että näin mennään. Se on siinä tosi suora tie, se vaan käskee tekemään jotain tosi selkeästi ja siihen on joku syy. Kun tällaisen sosiaalinen vietti on jotain äärettömästi monimutkaisempaa, se on koko ajan muuttuvaa ja vaihtelevaa ja se on hirveän suhteellista. Ja musta tässä mielenkiintoinen seikka on se, että miten biologiset vietit on tavallaan tosi järkeviä ja ne on tosi selitettävissä ihan perusasioilla. Siis biologinen vietti vaan sanoo jotain, että tee näin. Ja siis ne on kaikki järkeviä. Ei sillä, että vaikka raiskaus olisi yleisesti vaan jotain järkevää, mutta geenien levittämismielessä raiskaus on positiivinen asia. Eli siis pitää ymmärtää, että siinä on sellainen todella vahva primitiivinen voima, joka vie sua eteenpäin. Siis semmoinen luolamiesvaisto, joka sanoo sulle, että vähäpukeinen, seksuaalisesti latautunut, känninen nainen on hyvä keino viedä geenejä eteenpäin, lisääntyä. Siis tavallaan miten biologisilla vieteillä on selkeä perusta. Siis naisen takapuolta katsellaan ihan syystä ja luonnosta. Mutta sosiaalisilla vieteillä ei ole mitään rajoja. Ei mitään logiikkaa tai fyysisiä rajoitteita. Se on kaikki sun päässä vaan. Ja sillä ei ole mitään väliä, vaikka se olisi jotain ihan järjenvastaista hevonpaskaa. Ja se me huomataankin, meidän maailmassa leviää tosi paljon asioita, missä ei ole mitään järkeä. Ja niitä leviää ihan vitusti.
sosiaaliselle vietille ei ole tärkeintä, että onko se vietti järkevä, onko se oikeasti jotenkin objektiivisesti hyödyllinen, vaan ainoa tärkeä asia on, että se leviää mahdollisimman pitkälle. Ainoa asia, mikä määrittää, että onko jokin ajatus sulle hyödyllinen, on se, että ajatteleeko mahdollisimman moni samalla tavalla. Se on ainut tärkeä asia. Sosiaalinen meemi haluaa levitä. Ja se ei ole tärkeää, onko se järkevä se ajatus. Se on vaan tärkeää, että se leviää. Ja siinä kohtaa, kun mahdollisimman moni ajattelee sillä sen meemin tavalla, niin silloin se on hyödyllinen sulle. Jos kaikki uskoo, että Zeus on ylijumala, niin sun aivot automaattisesti sanoo sulle, että sun on pakko mennä tämän sosiaalisen trendin mukaan. Ihan sama, onko se totta vai ei. Siis tää on esimerkiksi tosi tärkeä asia huomioida, jos vaikka miettii, että haluaa omasta uskonnostaan eroon. Siis pitää ymmärtää se pohjimmainen perusta, miten sun aivot toimii semmoisessa tilanteessa. Siis että miten, ihan sama mitä sä ajattelet, niin sun aivot tavallaan käskee sua toimimaan sen mukaan, mitä muut ajattelee. Siis se on lähes pakottaa sut toimimaan sillä. Ja tämän niin kun toiminnan ymmärtäminen on ensi askel siihen, että sä voit tavallaan toimia sitä sun aivojen pakottamista vastaan. Siis että tämä on se, miten pääsee eroon omista harhaluuloista, koska siis meillä kaikilla on kasapäin hallusinaatioita, joita me ei edes välttämättä tajuta ollenkaan, että ne on täysin kuvitteellisia asioita. Ja kaikista niistä ei ole tarkoitus päästä eroon, mutta osasta kannattaa. Siis se olisi hyödyttävää tavallaan ainakin ihmislajille yleisesti ottaen. Kun uskoo kuoleman jälkeiseen elämään, kun uskoo ikivanhaan kirjaan totuutena, kun uskoo, että kannabis on vaarallista maailmassa, jossa Ikean myyjäiset on tappaneet enemmän ihmisiä kuin kannabis ikinä, kun uskoo, että armeija on tosi tärkeä asia ja sinne on pakko mennä. Se, mitä mä yritän sanoa, on, että kun sun päässä on kasapäin tämmöisiä uskomuksia ja sä vähänkin mietit, että onko näissä mitään järkeä, niin muistat sen, että se vietti, se sosiaalinen vietti, se meemi, se hakkaa sua päähän ja vitun lujaa. Ja se on sen ymmärtäminen on se sun ensiaskel ja siihen sun pitää varautua. Sun pitää varautua siihen, että sun aivot sanoo sulle järkeä vastaan hyvin usein. Ja mä haluan nostaa tärkein pointin tässä. Syy katsoa naisen persettä on alitajuinen, mutta syy katsoa miehen persettä on myös alitajuinen. Se mitä mä yritän sanoa on, että miten siis sosiaalisia meemejä, siis ajatuksia, käytösmalleja, mielipiteitä, asioita, joita me levitellään toisillemme, niissä ei usein ole mitään järkeä, vaan ne on vain osa tämmöistä sosiaalista satunnaista viidakkoa. Ja se on ihan omanlainen taitonsa osata tavallaan tulkita sitä viidakkoa, osata nähdä, mikä siellä on järjetöntä. Mutta kun jokin asia on aivan järjetön, niin ehdottomasti kaikkein tärkein pointti on se, että sun keho sanoo, että se on järkevä. Sun keho sanoo, että se järjetön asia on oikein. Sun keho sanoo, että se on tärkeä, aito ja todellinen asia. Ihan sama mitä se on. Sun aivot sanoo sulle, että on todella tärkeää, on ehdottoman, se tuntuu ehdottoman tärkeältä uskoa, että Zeus on ylijumala. Tai että Jahve loi kaikkeuden. Tai että tuonpuoleinen on jossain olemassa, kuoleman jälkeen olisi jotain. Vaikka me nykyään tiedetään, siis että se totuus näissä asioissa on paljon mielenkiintoisempi, paljon monimutkaisempi ja paljon kauniimpi kuin nämä kaikki vanhat selitysmallit, mitä meillä on annettu. Ja sun aivot silti voi käskeä sua olemaan, että ei, niin moni uskoo tähän, että sosiaalinen trendi on tärkeämpää kuin järki ja logiikka. Me voidaan kokea erittäin tärkeäksi, että Suomen nimi on Suomi. Tai että se voi tuntua tosi aidolta, että miten pöytä pitää kattaa. Ja se voi myös olla todella aito ja niin varma tunne, että vuosi alkaa tammikuusta, että se on niin kuin pakollinen juttu, että vuosi vaan alkaa tammikuusta, vaikka yhtä hyvin. Ihmiset olisi voinut keksiä, että vuoden ensimmäinen päivä on syyskuun 3. Ne on kaikki vaan sosiaalisia meemejä. Ne on kaikki ihan siis turhia sivuseikkoja, mutta ne tuntuu aidoilta. Ja me huomataan, että biologisissa ja sosiaalisissa vieteissä, siis se kaikkein tärkein on se, että ne aina tuntuu tosi todellisilta. Vaikka sä et edes tiedosta, mitä helvettiä siellä taustalla on. Se mitä mä yritän sanoa on, että jokin asia, mikä tuntuu just täydelliseltä ja aidolta ja järkevältä, saattaa olla ihan täyttä hevonpaskaa, mutta ihan sama onko se hevonpaskaa vai ei, se tuntuu aidolta.
siis mä toivon, että moni ymmärtää, mitä mä yritän sanoa. Siis, että miten sun ajatukset, sun mielipiteet, ne on vaan yksi solmuke sosiaalisessa paskan jauhannassa. Mä nyt palaan tähän, että miten naiset on keksinyt, että miehillä on hyvä perse. Ja siis tähän rationalisoidaan omassa päässä tosi helposti sillä, että miksi tuo perse näyttää hyvältä? Koska se näyttää hyvältä. Joka siis ei vastaa tavallaan siihen kysymykseen, että miksi se näyttää hyvältä. Sun aivot vaan tavallaan sanoo, että okei, se näyttää hyvältä, koska se on tavallaan joku opittu reaktio, että se X näyttää hyvältä. Ja mä yritän tavallaan vaan kysyä, että niin kun, mikä se pointti siellä taustalla oikeasti on. Niin musta tuntuu, että naiset levittää miehiä enemmän tämmöisiä ihan täysin tuulesta temmattuja sosiaalisia meemejä, joilla ei ole tavallaan mitään funktioa millään asteella. Et ne on vaan semmoisia juttuja, mitä sanotaan ääneen ja jutellaan keskenään. Kun miesten levittämät meemit on semmoisia internet-ilmiöitä, semmoisia huumorijuttuja. Ja toinen juttu on seksuaaliset meemit, joita miehet levittää tosi paljon. Esim. Vaikka, että pikkuhousut on seksikkäitä, tai että isot tissit on seksikkäitä, koska siis toikin on jännä, että isot rinnathan ei kerro mistään, siis ne ei ole mikään positiivinen asia, siis ne kertoo kypsyydestä, joo, mutta niistä ei hyödy mitään, joten se on tavallaan vaan opittu, että tykätään tietynlaista tisseistä. Ajatellaan esim. Vaikka näin, on paljon epätodennäköisempää, että miehet lois kulttuurin, jossa vahvat ja lihaksikkaat naiset on seksikkäitä, koska meillä on luonnostaan tosi selkeä tämmöinen kontrasti, että on vahva mies ja heikko nainen. Se on tavallaan meidän semmoinen luontainen vaisto. Ja tämä sama esimerkki toisinpäin. Naiset on paljon todennäköisempiä tekemään kulttuurin, jossa feminiininen, naisellinen mies on seksikäs. Ja me huomataan sitä tosi paljon siis jossain Japanissa tai Suomessakin ja jopa länsimaissa ylipäänsäkin. Tämä on ihan tosi yleinen meemi, koska naiset levittää paljon enemmän tämmöisiä sosiaalisia hömpönpöitä, jotka on tavallaan meidän biologista viettiä vastaan, kun taas sen miehet on paljon vahvemmin kiinni perusvieteissä ja naiset on valehtelevia huoria. Tietenkin hyvä kysymys on se, että onko biologinen vietti arvokkaampi kuin sosiaalinen vietti. Ja siis ei. Ne on molemmat kuitenkin ihan yhtä luonnollisia, ne on molemmat ihan yhtä lailla osa ihmistä. Siis. Ja mehän tässä unohdetaan kokonaan psyykkinen vietti, koska siis ihminen on tosi monipuolinen olento. Me ollaan tosi vaikeita ja tämä menisi vaan niin paljon vaikeammaksi tämä yhtälö, jos me otetaan sitä vielä mukaan se psyykkinenkin puoli. Mutta tärkein pointti on se, että kaikki vietit on ihan samanarvoisia tai pitäisikö sanoa yhtä arvottomia. Eli ne ei ole mitenkään parempia tai aidompia kuin toinen toisistaan, että niin kuin ihan sama. Okei, tietenkin se ehkä häiritsee, että jos jokin ajatus on tosi tyhmä, tai siis kyllä mua toisinaan häiritsee ajatus, että niin moni ihminen tällä planeetalla uskoo johonkin keksittyyn jumalaan, ja siis vaikka yksi niistä nyt olisikin todellinen, niin siitä huolimatta aina suurin osa uskoo johonkin ikivanhaan keksittyyn valheelliseen jumalaan, tämmöiseen vanhaan sosiaaliseen meemiin jumala. Ja niin, se häiritsee toisinaan. Mutta siis kuka sanoo, että älykkyys ja loogisuus on parempaa kuin tyhmyys? Siis kuka sen määrittelee? Miten sillä on oikeasti mitään väliä? Siis ne on molemmat vaan tällä objektiivisesti ajateltu. Ne on vaan molemmat informaatioita. Ne on vaan molemmat tämmöinen osa tätä informaatiovirtaa, jossa me eletään. Se, kun me ylipäänsäkin me määritellään, että jokin asia on parempaa, että älykkyys on vaikka parempi ja positiivisempi asia kuin tyhmyys, niin ne on vaan meidän keksimiä asioita. Ei niillä oikeasti ole mitään väliä. Siis mehän kuitenkin vaan eletään kiven murikalla, joka leijuu tulipallon kannattelemana. Siis tämä kaikki, koko olemassaolo on pelkkä vitsi. Joten siis kannattaa vaan ymmärtää, että niin kun, se on ihan yhtä arvokasta uskoa siihen hevon paskaan, kuin tietää, mikä on totta tai luulla, että mikä on totta, tai olla järkevä tai olla tyhmä. Ihan sama. Ihan sama toimiiko perusviettien mukaan vai jonkun sosiaalisen paskan jaannan mukaan. Ihan sama. Tiesittekö muuten, että kun mies näkee toisen miehen jonkun naisen kanssa, varsinkin jossain vähänkin seksuaalisesti latautuneessa tilanteessa, niin sen miehen keho alkaa automaattisesti luoda enemmän siittiöitä. Ja mikä tärkeintä, se luo erittäin laadukkaita, erittäin nopeita siittiöitä. Ja tämä tapahtuu esim. Kun mies katsoo pornoa, koska siis sun aivoillahan on ihan sama, että tapahtuuko jokin asia ruudulla, vai että
onko se akti meneillään sun huoneessa? Siis varsinkin miehillä, koska miehet on visuaalisia. Siis esim. Naisillehan internetporno ei voisi ikinä olla sama asia kuin miehille, koska siihen pitäisi tuoda mukaan sitten joku vaikka hajugeneraattori tai joku semmoinen, jotta se ei edes niin kuin yhtään korreloi sitä, koska miehet on visuaalisempia kuin naiset keskimäärin siis tietenkin. Mutta pointti on se, että tämä on tosi mielenkiintoista, kuinka siis miehillä on tämmöinen näkymättömän tason kilpailu meneillään jatkuvasti. Siis mikä tämä pointti on, että miehen keho alkaa luoda siittiötä, kun se näkee toisen miehen naisen kanssa? Ja siis se pointtihan on se, että jos sä ja se toinen mies päädytte jonkinlaiseen yhteisseksitapahtumaan tai niin kuin lyhyillä väliajoilla saman naisen kanssa harrastamaan seksiä, niin sun keho valmistautuu siihen, että sun siittiöt voittaa, että sä... Sun geeniperimä pääsee eteenpäin, että sä voitat sen kilpailun. Sun keho valmistautuu heti siihen. Miehen keho valmistautuu voittamaan geeniperimätaistelun jopa orgiassa. Eikö aika mielenkiintoinen juttu? Koska tavallaan meidän keho ei ole ollenkaan yksiavioinen. Siis ihan samoin kuin vaikka, että ihan sama onko sä parisuhteessa vai missä tilanteessa, niin miehethän automaattisesti tekee sen tietynlaisen tarkastuskäynnin joka ikisen naisen kehosta, jonka ne ikinä näkee. Vaikka se olisi 90 mummo, niin sun keho tekee oudolaisen semmoisen automaattisen tarkastuksen sitä, että onko se nyt, mitä se nyt oikeastaan onkaan. Ja ihan sama onko sä parisuhteessa, sun keho tekee ne tarkistuskäynnit joka ikisen naisen kohdalla aina. Sun alitajuisesti tai yleensä kyllä sä huomaatkin sen, että okei, huomasinpas, että olpas hyvännäköinen tyttö. Niin. Mut onko yksiavioisuus oikeasti osa ihmistä? Siis onko yksiavioisuus vaan sosiaalinen meemi? Se on hyvä kysymys. Musta hyvä niin kun ihan pohdintana vaan, että miehet ehkä on ennemminkin moniavioisia ja naiset on luonnostaan yksiavioisia. Se tavallaan sopisi tähän meidän geenien leviämiseen, että miten siis mies voi hedelmöittää niin paljon naisia kuin ikinä ehtii. Ja nainen voi kerran vuodessa saada yhden henkilön hedelmöitettyä. Elikkä siis se vaan sopii siihen hommaan. Mutta hyvä kysymys on se, että minkä takia nykymaailmassa naiset ja miehet pettää aika lailla yhtä paljon? Tai oikeastaan ihan hyvin voisi olla, että naiset pettää enemmän. Siis ei ole mikään, että mä oon tarkistanut jostain, vaan siis että mä sanon vaan, että se olisi mahdollista ihan hyvin. Mistä se johtuu? Olisiko siinä taas kyse siitä tasa-arvo runkkaamisesta, siitä vitun feministihomoilusta, tasa-arvo, jee, jee. Olisiko? Koska ajatellaan näin, että jos mies saa naisen raskaaksi, siitä on sille miehelle paljon vähemmän mitään vaivaa, kuin jos nainen saa itsensä raskaaksi. Elikkä olisi hyvin loogista, että naisella ei ole lähelläkään samanlainen seksuaalinen vietti, mikä miehillä on. Ja se on ihan tottakin. Mutta feministi päässä seksuaalinen tasa-arvo on tärkein. Vaikka me ei ajatella seksiä yhtä paljon kuin miehet, vaikka me ei masturboida yhtä paljon kuin miehet, vaikka me ei haluta seksiä yhtä paljon kuin miehet, biologinen tasa-arvo on tärkein. Jokainen nainen ansaitsee kullin. Tai kaksi. Kolme. Enempää ei heru. Se on tosi mielenkiintoista, koska naisilla on luonnostaan pienempi seksuaalinen vietti kuin miehillä, mutta se korvaantuu jollain. Se korvaantuu sillä, että naisten sukupuolielimet on paljon tuntoherkempiä kuin miesten, tai siis naisten orgasmit on joku 10 kertaa vahvempia kuin miesten ikinä, ja se korvaa sen. Mutta silti leviää tekkö semmoinen ajatus, semmoinen sosiaalinen meemi, että miten naisilla pitää olla sama seksuaalinen vietti kuin miehillä, vaikka niillä ei ole, mutta silti. Se ajatus leviää, ja mitä se voi aiheuttaa, on se, että meidän kulttuurievoluutio voi luoda naisia, joilla on miehen seksuaalinen vietti. Siis ihan vaan, että se sosiaalinen meemi rakentaa sen biologisen vietin päälle semmoisen rakenteen. Ja sitten meillä on naisia, jotka on kuin miehiä, mutta ne on silti naisia, eli niiden orgasmit on 10 kertaa vahvempia, ja ne saa niitä multiorgasmeja, ja miehet on ihan perseestä oikeasti, kun siis miettii välttämättä, niin kuin, ei pelkästään seksuaalisissa asioissa, mä tarkoitan vaan niin kuin potentiaalia, mitä naisissa on ihan kaikessa asioissa, niin se on vaan niin, niin paljon parempi. Mä oon ainakin ihan kyrpiintynyt, että musta on tullut joku vitun tämmönen. We can do it. Tiedättekö, mikä on yksi maailman ironisimpia asioita ikinä? Siis toi Rosie the Riveter-ihmeen juliste, tai siis tää feministi We can do it -juttu. Siis
niin sen pointtihan just se, että naiset oli töissä siellä tehtaissa. Ja että niin pointtina oli, että niin jee, me naisetkin voidaan tehdä tätä työtä ja niin edespäin. Mutta mikä on ironista on se, että se nainen, joka siinä julisteessa on, joka siis oli mallina siihen julisteeseen, niin se oli tehtaassa töissä, joo. Mutta se lopetti 2 viikon jälkeen, koska se pelkäsi, että se voisi satuttaa kätensä. Ja sitten se ei voisi enää soittaa selloa, joten se palasi takaisin keittiöön. Soittaa selloa. Mä tiedän, se on jotenkin musta kauhean runollista, että se ikoni oli kaikkea muuta kuin mitä se... Se ikoni oli kaikkea muuta kuin mitä se ikoni oli. Mutta hei, ai niin. Kaikki naiset on huoria. Ja miehet on sikoja. Mutta mitä me jätetään mainitsematta? Mitä me aina unohdetaan? Me unohdetaan aina, että kaikki miehet on huoria. Ja kaikki naiset on sikoja. Eikö niin? Eikö me aina katsota asioita niin yksinkertaisesti, niin yksipuolisesti? Me ollaan sankareita kaikki. Mutta me unohdetaan aina, että me ollaan myös pahiksia kaikki. Ja mikä tärkeintä, me ollaan luusereita kaikki. Homous on geneettinen mutaatio, häiriö, virhe, sairaus. Vähän niin kuin pedofilia. Mutta mitä me unohdetaan? Mitä me aina unohdetaan? Me unohdetaan se, että heterous on geneettinen virhe, mutaatio, sairaus. Heterous on vain jonkinlainen geenin käännös. Ihminen on geneettinen mutaatio, virhe, sairaus. Ihminen on vain kuin jokin aikaisempi elämänmuoto epäonnistui kopioitumisessaan ja syntyi uusi elämänmuoto. Ihminen on pelkkä epäonnistuminen, joka sattuu vaan käymään hyvin meidän kannalta. Heterous on vaan paljon yleisempi meemi kuin homous, mutta mitä väliä, ne on ihan samaa. Ei ole mitään väliä. Me ollaan kaikki tärkeitä ja me ollaan kaikki aivan merkityksettömiä. Me ollaan ainutlaatuisia jokainen ja me ollaan ihan samanlaisia jokainen. Se on se, mitä me aina unohdetaan. Me unohdetaan, että kaikki naiset on väkivaltaisia sikoja ja kaikki miehet on valehtelevia huoria. Kaikki miehet on pettäviä ja huiputtavia ja juonittelevia lutkia joka vitun ikinen. Me ollaan kaikki jotain ihan hirveää. Jotain sietämätöntä, jotain niin kaunista. Kuuntele mua, kuuntele tarkkaan. Sun sisällä on liekki. Meidän kaikkien sisällä on liekki, jonka joskus antaa himmetä, mutta se liekki ei ikinä sammu. Joskus unohtaa, että se on olemassa, mutta se liekki ei ikinä sammu. Se liekki antaa sulle potentiaalia olla mitä vain, tehdä mitä vain, onnistua missä vain. Sun pitää näyttää se valo muille. Sun pitää näyttää, että ne asiat sun sisällä, että kaikki muut näkee rumina, on oikeasti kauniita. Että jokainen arpi sun pinnalla on osa jotain tärkeää, jotain kaunista, jotain merkityksellistä, jotain herkkää ja särkyvää. Sä voit näyttää sen valon muille ja sä voit onnistua missä vain. Et ehkä yksin, mutta me ihmiset yhdessä. Meillä on potentiaalia tehdä mitä vain. Sun pitää vain tuoda se valo esille, se valo, joka sun sisällä on. Ja koskaan ei ole liian myöhäistä. Ihan sama miltä nyt tuntuu. Kaikki kääntyy vielä paremmin. Koskaan ei ole liian myöhäistä. Me ollaan kaikki paskaa. Kaikki yhdessä. Sä voit avata sun sisäisen hehkun ja loistaa. Voisiko tässä olla taas kyse siitä tasa-arvo-runkkaamisesta, feministi-homoilusta? Voisiko sinne...